Terve Matti. Moi. Hieno aamu valkenee Hollolassa. Näinpä tekee. Millainen on erän rosteri tänään? Onko uusia sairastapauksia? No Myllynen on vähän ollut pienellä kuumekierteellä. Tellu kuumeessa. Seppälä polvivamman takia vielä. Ja meillä on kolmas maalivahti tietysti tällaisessa tapauksessa. Eetu niin on ulkona. Muuten mun mielestä hyvä meininki. Valmennus vei jokerikorttinsa esiin ja kiskasee Rasmus Kauton kentälle ensimmäiseen peliin Hollolaan vastaan. Mitäs Ralle tuo joukkueeseen? Jalkoja. Ralle on niin kuin vuosien varrella osoittanut sen, että ne jalat ja tavallaan se vastustajalle vaarallinen pelitapa löytyy nimenomaan siitä liikkeestä. Ja sitten joukkueeseen tuo sellaista tietyn hyvän pirtsakan meiningin. Kaikki haluaa, että Ralle pelaa kuitenkin meidän kanssa ja meillä. Toki tänään niin kuin HJK jakaa myöskin kultamitaleita ja Ralle on vain ensimmäisen matsin meidän käytössä. Maalivahtipelin merkitys tämmöisissä otteluissa? Suuri, erittäin suuri. Mulla on niin kuin kuitenkin aika niin kuin tähänkin asiaan, niin on niin kuin hyvä, sopiva fiilis takalistassa. Kyllä meillä on niin kuin Markus Laakso aloittaa ja toinen Markus varalla. Koko ajan kakkosmaalivahdin pitää tietysti olla sekunnissa valmis, jos alkaa jotain tapahtua, mutta kyllä Markuksen pitää niin kuin näillä kokemuksilla nyt niin kuin alkaa näyttää myöskin näissä matseissa kyntensä. Hollolaa vastaan rekordi on aika huono. 2 tasapeliä, 2 tappiota. Olisiko tänään voiton paikka? John, voidaan sanoa, että nyt pelataan pakkovoittoja. Että ei ole enää sellaista, että onko joskus tapahtunut jotain. Nyt pelataan tänä päivänä tätä peliä ja on luotto on kyllä oikeastaan. Niin kuin, me ollaan totuttu tällaisiin kovipeleihin. Toki on Hollollakin, mutta katsotaan. Mä uskon, että tänään on erä se, joka lähtee laatikosta voittajalle. Hyvä, kiitos. Kiitos.